Kaksi tsekkaa. Antti Pihlström, vihdoin ja viimein se on totta. Vihdoin ja viimein se on totta. Vuonna 1995 silloin se tapahtui. 16 vuoden odotus on päättynyt. Se on päättynyt. Se on päättynyt. Se on päätetty. 6-1 on taulussa. Ja 2011 Suomella tässä joukkueessa 6 pelaajaa ollut aikaisemmin finaalissa. Kaparen, Koivu, Ruutu, Pyörälä, Vääränen, Kukkonen. Sitten meiltä löytyy mitalisteja. Vehanen, Salmela, Lepistö, Niskala, Pihlström. Heillä on MM-pronssia. Ja sitten meillä on 14 pelaajaa, joilla ei ole mitään muuta kuin se kuuluisa pieni haju siitä, että miltä tuntuu voittaa mitali. Ja tältä tuntuu voittaa maailman mestaruus. Suomi on vuoden 2011 maailmanmestari 6-1 voitolla Ruotsista. Who's next?